oli semmoinen suomalainen jääkiekkoottelu. 2-2 päättyy ja jompikumpi tekee voittomaali jossain kohtaa. Ja unohdettiin, että ollaan liigaottelussa ja luultiin, että ollaan selviytyjä koekuvauksissa. Nämä maalin edessä ei ole tarjolla nyt pelkkiä makupaikkoja. Ja nyt hetki huilaa, huomenna jumpataan ja humpataan ja tsumpataan. Ja myöhästyttiin sitten alussa, vaikka kuinka tultiin jo eilen. Toisessa edessä alkoi olla vähän semmoista säikyönistelijä, niin kyllä me tultiin tappajan vaistolla siihen kolmanteen erään. Joskus virta katkee tai sitä on liikaa. Ihan ok. Ihan ja ihan ja ok ei riitä tässä sarjassa. Puolustustilanteissa niin meille tuli semmoisia oho-tilanteita, että semmoinen yksittäisen tilanteen ainutkertaisuus. Luultiin, että kyllä se tästä. No, tällä kertaa ei se tästä. Mutta sitkeä on ryhmä. Puhutaan, että tillilihaa, niin sitä löytyy. Ei porsasvatkuni. Ennen kaikkea, että nämä huoltajat, ne on tehnyt niin pitkän päivän työn tässä viimeisen 3 päivän aikana, että tämmöisiä hokkeujuttuja voidaan järjestää. He ei ole nukkunut päikkäreitä ja syönyt aamupalaa, lounasta ja päivällistä ja iltapalaa ja välipalaa ja välikahveja. Ja huikeita jätkiä pelaa kykyjensä ylärajoilla. Tätä on joukkueurheilu parhaimmillaan. Soturi, soturi! Aika ylärajoilla ollaan, mutta mitä sen väliä on? Omissa käsissä oli ja se nyt lipsahti sitten käsistä. Suru on surua ja vitutus on vitutusta ja urheiluun ei kuulu suru eikä harakirien suunnittelu. Siis niinku vetää niinku välillä ei löydä sanoja, kun noi jätkät sen valmistautumisen, minkä ne on tehnyt tohon peliin. Ja kyllä ylpeä saa olla. Kyllä oli niinku oikeesti hieno katsella tota jääkiekkoa. Oltiin ihan se sama peli kanssa, mikä on tässä viime aikoina ollut. Nöyrä, viisas ja ahkera ja armoton työteliäs. Kyllä suomalaisista yleisistä löytyy, ja niin löytyy Lahden pelikanssista. Kiitos.